Oikein mainiota päivää kaikille. Tervetuloa katsomaan Common Karamanin videota. Ja tässä videossa meillä olisi tosiaan tarkoitus aloittaa uusi kausi. Ja uudet kujat tosiaan on suunnitelmissa. Ja siellä lähteekin muuten miljoona eri pelaajaa. Ja Dakunhas tulee transfer-tarjousta. Mä sanoin, että alle 10 mä en tätä myy viime jaksossa, niin koitetaan 10 yhtää tästä. Koska myynnistä tää todennäköisesti on, niin koitetaan se 10 saada. Tästä jo 10 miljoonaa 300 000 käy betisille. Ja sitten pitääkin selvittää, että voiko meiltä lähteä pelaajia vai tarvitaanko me joku pelaaja tänne. Meidän pitää hankkia tänne joku pelaaja, koska meiltä ei voi lähteä tällä hetkellä ketään. Okei. Budjetti on 30 miljoonaa. Missä se meidän 60 miljoonaa? Se on vaan meidän pelaajamyynnöissä, mitä tuossa äsken lähti. Kaikki meidän pelaajat, mutta... Käs täällä on? Risso. Jung. Mutta mielenkiintoisia kavereita. Onks täällä jotain, ketä mua kiinnostais? No, mä haluaisin se yhden toppari. Pitäisikö meidän hommaa se? Calafiori. Tähän menee kyllä koko meidän budjetti. Taas vaihteeksi. Siihen menee koko meidän budjetti. Ehkä me tarvittais joku heikompi hankinta alkuun. Mut kuka se on? Kuka tää Vignalio? 22-vuotias RP. No olkoot siellä. Olkoot siellä sitten alkuun. Alkuun siellä ja... Mustapha. Ei oo käyttöä. Meillä on parempi ST. Eikä tollekaan oo käyttöä. Verdin mä tuun varmaan pitää vielä tämän kauden. Itse asiassa ei tehdä jatkosopparia siellä vielä, koska se vie rahaa. Käydään se reaktaas toi nyt tosta. End negotiation. Ei tehdä vielä sitä. Arrigoni ei ole käyttöä. Samuel Ballet. Tää ei kehittynyt yli yhtään vuoden lainalla. Madibo. Miksi meillä on joku Madibo täällä? Ajattelin, kun lupsa on 2024. Mä en ole hommannut ketään tämmöstä. No mutta hei, me saatiin ilmanen pelaaja meille. En mä valita. Saatiin joku free player meille. Okei, toi on ihan kiva. Vignali saa lähteä mun puolesta. Nää topparit pysyy. Barban on pakko lähteä varmaan. Okei. Pitäisikö meidän hommaa nyt joku free agentti? Me saadaan toi 10 milli tosta. Sit ostaan Calafiori. Mä meinaan kiinnostais... Riss, olisiko tässä meidän uusi maalivahti? En kyllä tiedä. No, mä käyn tässä vähän läpi, että olisiko täällä jotain mielenkiintoisia, ketä voisi mahdollisesti hommata. Ja katsotaan sitten yhdessä teidän kanssa, että mitä me keksitään. No kai me ostetaan tää Brown Öder, koska tää oli se meidän entinen CDM, niin tämän mä haluan kyllä pitääkin meidän seurassa. Niin käydään tää ostaa tähän nyt taas, tai tähän väliin. Ja koitetaan saada tää nyt vähän halvemmalla, mitä tossa oli pyynti. 2,7 milliä 19 prossa se long close. Kyllä mä otan tosiaan long closein tuohon, koska sitten me saadaan se kuitenkin vähän halvemmalla, mitä tarvitsisi normaalisti maksaa, niin mä oon oikein tyytyväinen tohon ja important rooli, se kelpaa, 5 vuotta diiliä, sekin kelpaa, mitä, 10 000 palkka, se on vähän enemmän kuin tuolla, ai se on liian vähän. No sitten olisi Edelman, joka kiinnostaisi. Stojanovic olisi silleen halpa right back meille. Sitten taas tääkin kiinnostaisi, taisi vähän kalliimpi right back. Mut jos me katsotaan nyt statsei, niin on se parempi. No testataan. Jos tää saatais jonkin... No, pyydetään 4 miltsiä eka. Saatte tosiaan long closein tohon, mutta... Edelleen sen 4 miljoonaa. Okei, se sopii. Kyllä mä Kandelas tosen verran valmis maksaa. Siinä on sit meillä kuitenkin RP 5 vuodeksi. Important rooli. Ei, crucial. Okei, no käy. 4 vuotta, diiri. Joo, en jaksa tehdä 5. Toi bonus pois ja sit mennään tolla. 21k palkka. Okei, mennään sillä. Saatiin sit meidän RP. Sit kun me saadaan myytyä se meidän... 10 milli Cami. Me saadaan sillä Calafiori ostettua meille. Niin me aletaan ole aika hyvissä sitten. Varmaan sitten toi Brown Öder pitää ostaa jossain kohtaa vähän myöhemmin, kun siihen riittää rahat. Ja
Sieltä saatiin meille kandela, siis 3 RV. Se on aika kiva. Se on aika kiva kyllä. Ei se ehkä ihan nuorin 24V, mutta oikein loistava. Varmaan nyt meille kuitenkin muutamaksi kaudeksi tähän ainakin, niin sillä mennään, sillä mennään. Top 10 on jälleen varmaan se meidän tavoite tuota Serie A:ssa. Okei, joka pelipaikalla pitäisi ostaa tai hommata niin kuin akatemiasta pelaaja. Okei. Yksi veteraani. Mid-table. Okei, eli me tarvittaisiin joku veteraani pelaaja. No, pitää sitäkin katsella sitten jossain kohtaa. Tässä näin, kun aikaa on kuitenkin sen verta. Ja tuosta saisi joku 1,5 miltsiä ehkä. Joten käydään ottaa nyt rahat talteen ja pitää käydä katsoa, jos siellä olisi joku hyvä veteraani, veteraanipelaaja niin kuin, ilmaisella. Niin se voisi olla aika hyvä sainata joku, kenen soppari on loppunut. Joten lähdetään käymään katsomassa. Free agents. Ja katsotaan tossa niinku vaikka yli 30-vuotiaat free agentit, niin olisiko täällä jotain, ketä mua kiinnostais? Alho, ei. Meillä on jo right back. Antvi Adjei. Hetkinen. Tää olisi kyllä hyvä laituri meillä. Mutta tää ei nyt ehkä ole vielä veteraani. Mutta tää voisi olla hyvä LV meille, koska Strefetsa lähti. Tai me ei uusittu sitä lainaa, tai siis jatkettu. Toi voisi olla. Olisiko täällä ketään mielenkiintoisia? Okei, laitetaan nyt vähän vanhempia. 34. Niin rajoittuu vähän tää. Onks täällä enää mitään muuta kuin maalivahteja? No ei kyllä oo. Okei. Eli mennäänkö sit siihen 3-2-3-3. Katsotaan olisiko täällä jotain muuta kuin maalivahteja. No joo, ei sielläkään oikein ollut mitään muuta kuin toi Antvi Adjei, joka mua kyllä kiinnostaisi, koska meillä ei mitään kunnon laituri ole, joten tää olisi nopea, ihan ok dribbling. Niin tää voisi kyllä ajaa asiansa ainakin 1-2 kautta meidän laidalla, niin voitaisiin tää lähteä saina, jos ei tää vaadi ihan liikaa palkkaa. Sitten on eri asia, jos tää vaatii liikaa palkkaa. Laitetaan tuohon 2 vuoden diili alkuun. Release clause on aika pieni, ehkä ei noin pienellä kuitenkaan laiteta sitä. Herranjestas, mitkä bonukset. Et saa kyllä tommosia bonuksia. Näistäkin mä lähden rokottamaan. 150 tonnia on maksimi, mitä saat signing bonusta. Okei, mennään noilla. Mennään niillä. Katsotaan. Vähän ehkä iso palkka, mutta no, ilmaisella kuitenkin tuli joukkueeseen. 2,3 miltsiä value. Se nyt on ihan ok, LV varmaan. On se ainakin parempi kuin toi nykyinen. Niin, no, se on nopea laituri. Eipä sillä varmaan niinku mitään muuta spesiaalia olekaan sitten. Niinku itsessään, mutta nopeutta on. Medium highkin löytyy. Joo, no, mennään sillä. It is what it is. Mutta koitan nyt saada myytyä sitten jotain pelaajia, niin saadaan mahdollisesti sitten ostettua se meidän pelaaja, kuka me halutaan. Calafiori. Se on se tärkein ostos tälle kesälle. Lähteekö sieltä meidän Cami Lucas de Cunha. Real Betis 10,3 miljoonaa. Ihan hyvä. Olisi voinut saada milli enemmän. Joten aika kiva hinta kyllä. 32 miltsiä on rahaa. Calafiori, paljon sä maksat? 30 miljoonaa. Lähdetään tarjoamaan. Katsotaan, miten käy. Onko meillä vaihtaa tähän joku centerback? Pitäisikö? No se tulee jommakumman näistä tilalle, niin se pitäisi jompikumpi vaihtaa. Niin ehkä se on tää Odenthal. Ja 24 miljoonaa. Ei ne halua pelkkää rahaa vai? Add selon close. Voin laittaa 25% selon closeen. Saatte ton. Ja 27 miljoonaa. Ei kun ne haluu pelkkää rahaa. Onks meillä ketään, ketä mä voisin heittää tähän vaihdossa?
Mulla ei meinaa pelkkää rahaa on varaa tähän heittää. Kun joku 28 ehkä on ihan viimeinen. Ei ehkä niinkään paljon. 27. Ja joku pelaaja. Jos otatte Verdin, 26 miljoonaa ja 25% siellä on close. No niin, se sopii. Okei, me menetetään Verdi, mutta me saadaan meidän huippusentteräpäkki. Ja me saadaan Verdi tilalle sitten ehkä joku pelaaja. Tuolla 7,5 miljoonalla katsotaan. Mutta tämä toppari oli nyt se tärkeä, koska mä haluan Calafiori itselleni. Koska tämä näyttää siltä 2000-luvun alun topparilta, niin mä halusin tämän itselleni. Ja nyt mä haluan palkois kustan. Saat tuplasti enemmän palkkaa. Eli 54K. Ja onko mun varaa heittää 500 tonni signing bonus? On. Noni. Siitä varmisteltiin tota noin, ettei kusta tota palkka-asiaa ja varmaan on vähän heikko diili tämä C-luokan diili. Joo, ei se mikään paras ollut, mutta ainakin saatiin meille yksi huippu pelaaja. Sitten pitääkin lähteä miettimään, ketä me hommataan tonne laitaan. Ja nyt sitten Odenthalki pitää myydä todennäköisesti pois. Kö? Joo, näin se on tehtävä. Eli isketään siihen kuule important rooli. Sitten 2 vuotta lisää diiliä. Okei, 4 vuotta. Parempi. Saadaan enemmän rahaa, kun myydään tää. Asseptataan toi. Et saa mitään tommosia bonuksia kyllä. Mulla ei oo niitä varaa maksaa. Saat enemmän palkkaa sit kuitenkin. Saat 30K palkkaa. Mutta et saa bonuksia. Näihin mä suostun. Noni, hyvä. Koska kaveri myydään. Ei oo käyttöön. Ja nyt me saatiin Calafiori. Ai että. Loistavaa. Hommattiin Italian maajoukkue toppari. Meille tänne näin omaan joukkueeseen ja on siihen tosi tyytyväinen kyllä. Että tommonen huipputoppari saatiin vihdoin tänne. Varanne kun saatais tohon vielä toiseksi toppariksi. Mutta siihen ei kyllä rahat riitä. Vielä ainakaan. Ballet. Paljonkohan tästä voisi pyytää rahaa? 1,4 miljoonaa. 1,32 miljoonaa. No niin, se sopii. Se sopii. Noista tulisi vähän massia meille. Mutta kuka on hyvä laituri meille, joten käydät katsoa täältä At the Cares. Niin Kaso olisi laituri, silloin loppumassa myös soppari. 25V, okei. Pidetään mielessä. Osman Bukare taisi ilmanen. En tiedä siitä. Afolajin. Ei ehkä se ideaalein nyt tähän tapaukseen. Kyllä mä sanoisin, että se olisi tää Kaso. Mut siitä pitäisi kouttaa lisää. Mutta Finesse Flair Rabbit löytyy playstylena. Ne on aika kivat, niin mennään tuossa muutama päivä eteenpäin ja katsotaan, mitä käy. Barbastakin tulee tarjousta, mutta kun meiltä ei voi lähteä kohti nämä kaikki pelaajat, niin me pitäisi hankkiakin näitä pelaajia lisää. Saataisiko me tästä joku 2,5 miltsiä? No kyllähän me saadaan. Genoa on sen valmis maksamaan ja siitä sitten päivä eteenpäin ja siellä lähtee joku pelaaja. Se on Serti, sitten tulee se 1,6 miljoonaa. Josta jää sitten käteen joku 1,3, 1,2. 1,2 miljoonaa, joo. No niin, lähdetään sitten hommaa tää CDM meille. Tän hinta niin vähän nousi, kun se otti ratingissa yhden upin, mutta katsotaan mitä me keksitään. Koitetaan ottaa sen 4 milliä, jos me saadaan. Se long close voidaan hinat kahteen. Mutta tää nostetaan 4,25. Katsotaas. Noni, se sopii. Oikein hienoa tämä. Että saadaan 4,2 puoleen se ostettu crucial rooli. 5 vuoden pahvi siitä isketään. Release close ei kiitos, kyllä.
Okei, nyt on menossa kyllä rahat vähän nihkeeksi. Saat tommosen hunderoisen bonari. Okei, mennään tolla. Se käy mulla. Vähän ehkä iso palkka, mutta... No, silloin nyt mentävä. Austria Vien. Eli Vienistä se kaveri sitten meille tuli ja... Nyt alkaa olemaan sitten pikkuhiljaa hyvällä mallilla tää tiimi kyllä, että on hyvät topparit meillä, hyvät laitapakit, että ei tässä niinku enää hirveästi heikkouksia ole. Vähän toi hyökkäys on ehkä heikko, mutta ainakin nyt meidän pitäisi tehdä enemmän kuin päästää, koska puolustus on mintissä ja keskikenttä, mutta hyökkäykseen tarvitsisi toi neli, no okei, nämä kaksi pitäisi parantaa, nämä on ihan hyviä varmaan. Ja meillä on sinne suunnitteilla kyllä se kaso, jota me koitetaan sinne saada, mutta siinä nyt kestää vielä. Ja täällä oli jotain free agentei. Me voisin jonkun katsoa, joka kiinnostaisi meitä, jos täällä olisi joku mielenkiintoinen free agent. Olisikohan täällä? Mä mietin, että jos me hommataan se laituri meille ostaen, niin me voitaisiin Cami hommaa niinku free agenttina. Niin mä otin tähän nyt muutamat vaihtoehdot, eli Adriano Santos, Marcel Lewis, Lilian Egloff, Andre Brooks ja Poscanegra. Niin, no okei, okay, ton voi heittää ja ton voi heittää pois. Taisi mielenkiintoinen Rapid Acrobatic Technical, Deadpool Incisive Pass First Touch. Tää voisi olla mielenkiintoinen, mutta onko meiltä palkkoihin rahaa, niin ei ole kyllä tällä hetkellä. Tää brasso olisi 19-vuotias. Pitäisikö meidän testata ekana Adriano Santosia, jos meillä riittää tämän palkkoihin. Ja sitten, jos me saadaan vielä tääkin sen jälkeen, kun me ollaan myyty joku pelaaja, niin ostaa toi kolumbialainen ykköskämis ja taisi kakkoskämi. Voitais semmoista kyllä miettiä, tää vaatii important roolin kyllä, että se on vähän nihkeä, mutta katsotaan mitä me saadaan palkoiksi neuvoteltua, kun mulla on se 5 tonnia varaa heittää palkkaa. Nyt meneekö signing bonukseen? Hups. Niin, 5 tonnia varaa heittää palkkaa. Missä se on signing bonukseksi? 40 tonnia. Nyt me ollaan ihan köyhiä. Ja kyllähän se oli liian vähän. Niin vähän ajattelinkin. No niin, mä sain esimerkiksi joku Gabriel Bellini, tää oli joku strikeri, 53 overalli, free agent. Niin se voi olla ehkä meidän joku kirittäjä tonne kärkeen, katsotaan kuitenkin vasta ikää 16 vuotta, niin voi olla ihan se meidän lupaava kärki meille, niin halusin sen ottaa tosta meille. Kun meillä on täällä näitä muitakin jotain 16, no okei, nyt nää on 17-vuotiaita, mutta viime kesänä oli 16-vuotiaita. Niin, halusin tuon ottaa, ja silloin tommonen samanlainen panta, mikä on tuolta Calafiorella, niin oli semmonen vanha-aikainen pelaaja, niin tykästyin siihen heti, joten sillä mentiin nyt ja tähän Odenthalin myyntiin me voitais sitten tää jakso lopetella. Tää ei varmaan näkynyt, kun mä tän myin tonne Boloniaan tai sen neuvottelut, mutta menin tosiaan myymään. Okei, vähän halvalle ehkä meni, mutta it is what it is. Siitä me saatiin vähän nyt meidän rahaa, meillä on tommonen 9 milliä, niin silloin olisi tarkoitus ostaa meille sitten oikee laituri tonne jengiin ja Cami siihen samaan syssyyn pitäisi saada se free agent Cami, joten ne on meidän ensi jakson hommia. Tässä jaksossa saatiin kuitenkin Calafiorit ostettua ja sitten saatiin toi Bellini tonne, jolla näkyy toi hikipanta tossa ja todella loistava siirtoikkuna ainakin tähän mennessä ollut. Oikein jouduttiin Verdist luopuun, se ei ollut ehkä ideaali, oli kuitenkin meidän jaettu ykkönen niin kuin maali kautta syötöissä, että 20 syöttöä viime kautta, tai mitä, 20 GA viime kautta, ja samoin Gioacchini teki sen verta, mutta joo, tähän lopetellaan tämä jakso, kiitti, että katsoitte, muistakaa tätä kanavaa, pistäkää ilmoituksen päälle, että missä seuraavia videoita, ja tykätkää ihmeessä videossa, ja auttaa meikäläinen suuresti, ja meikäläinen kiittää ja kuittaa, so, heipä hei.